GG. Koittaakohan toi Leese halunnut pingata mitään, niin mä en mene sit. Onkohan me känkkiin vaikka Topi? Kun se on noin pitkällä. Mä oon sit Topissa. Mä kuolen. No ei kuole. Kakemon. Mitäs toi Jinxi ostan? Voitaks mä sen? Oi, mä päällä. Kätti ulutin Topissa. Tupotti. Mä känkkäsin kaikki lane. Mä sain vain yhden assistin. Toi käytti ulti toi hekari. Nyt toi tappoi kalan tuolla.